Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa jälleen kerran nelisedän postinurkan pariin. Minulla on tullut jälleen kirjeitä. Siinä näette osoitteen. Kukas tämän on lähettänyt? Tupettaja koirafani on lähettänyt. Täällä on jotain. Jotain mielenkiintoista. Täällä on kirjeessäkin jo posti. Avaa vasta YouTube-videollasi. Tee tupettaja koirafani. Kaikki mitä kirjekuoressa sisältää saa näyttää YouTube-videolla. Myös teet ja pieni kirjekuori. Teet. Eli täällä on teetä. YouTube-videollasi. Hyvin selväksi tuli asia. On kyllä niin hyvin teipattu kiinni, että onkohan mä tämän pelkällä sormella auki. Ei salanippu käy ole, että vielä nyt menee huonosti. Mä tykkään avata nää kummiskin niin, että herra jestas, tässä on paljon kiinnikettä. No jotakin millä mä saan. Ei varmaan noilla. Televisio anten. Jakku havain. Kokeillaan. Saisinko mä tän ton sen verran väliin, että näin. Unbox-asia kovain. Okei. Herra jestas, täällä on tavaraa. Avaa vasta YouTube-videollasi nelivarvas yhdellä ällällä. Tee koirafani. Katsotaanpas eka kirjeiden sisältä. Voi herra, jes. Taas. Saa laittaa seinälle, jos haluaa. Piirrotuksen saa näyttää YouTube-videollasi. Nelivarvas sinulle ikiomaksi tupettajafani. Saa laittaa seinälle, jos haluaa. Vau, wow, kisumisu. Onko tää koirafani sun kissa? Okei. Sitten on parisivullista tekstiä. Kaksi. Kolme. Neljä sivua se ei tekstiä. Toivottavasti ääneni riittää. Hei nelivarvas. Anteeksi, kun on kestänyt siinä, että saan lähetettyä sinulle postia. Siinä, että pääsin postiasi tekemään, posti kirjoittaa. Pitiks osoitteen fani nelivarvas ei kysy tupettaja? Okei, täällä on tuo eri rivi tekstiä. Otetaanpas alusta. Anteeksi, kun on kestänyt siinä, että saan lähetettyä sinulle postia. Okay. Se vei kaiken ajan, melkein kun olin menossa vastaamaan puhelimen, sen koko takakansi aukesi ja auki tippui seinästä kokonaan pois. Koirafani! Pisteet ja välit on hyvää. Mä tiedän, että sä oot ihan selvästi vielä peruskoululainen, mutta pistet ja välit helpoittaisi vain lukemista. Mutta kyllä tämä onnistuu. Musta tulee vielä joku päivä hyvää lukemaan ihmisten posteja, sitten mä rupean opettajaksi. Sorry, mä oon vähän huono lukemaan toisten tekstejä. Se vei kaiken ajan melkein, kun olin menossa vastaamaan puhelimeen. Koko takakansi aukesi. Akkukin tippui sisältä kokonaan pois. Kissani vesikipon viereen. Huonoja noi Nokian perus. Kolmekymppinen, niin sä muuten saat heittää sen vaikka sä kotti 2 metrin syvyyteen ja se muuten soi vielä siellä. Tai 5110, missä on oikein semmonen antenni, niin se muuten toimii. Sanon suorastaan paskoja. Noniin, nyt mä kiroilin videolle. Okei. Kun kirjoittaa tekstiviestiä, se laskee koko ajan paljonko kirjoitat. Et pysty kirjoittamaan kuin vain tietyn kokoisia tekstiviestejä. Tietyn mittaisen, jos on saat muistaakseni 160 merkkiä näissä vanhemmissa puhelimissa.
Eikö se ole? Se on ihan hyvä. Me aikanaan sillä, kun me oltiin nuoria ja nättejä, niin mun ikäluokka oikeasti naputteli sellaisella nopeammin kuin näillä nykypäivän puhelimilla. Ei ollut mitään autokorrektia eikä mitään, niin me muuten naputeltiin ja nopeasti. Jos 160 merkkiä riitti hyvin asian sanomiseen. Mulla täällä nykyään kalla sitä pidempiä tekstiviestiä ikinä. Ja puhelimen tippui itsestään kädestä. En tehnyt mitään, sillä sitten siitä loppui lataus. Tiedät varmaan tuntuen, miltä tuntuu, kun juuri menossa vastaamaan puhelimen ja sitten käy näin. Ja lataus oli vielä niin lopussa, että puhelin ei suostulla aukeamaan ollenkaan. Tämä luin oikein. Mä tiedän tunteina. Varsinkin näillä nykypuhelimilla, että mullakin on tuo... Missäköhän mun puhelin on? Mä oon näin paljon mun puhelimen perään, että mä aina hukkaan sen aina välillä. Kun lataus oli ihan loppupuhelimestani kokonaan. Ymmärrät varmaan nelivarvas, mutta se käynnistyi heti kun lataus oli tarpeeksi ladannut. Tee tubettaja koira fani. Okay. Yleensä se puhelimet käynnistyy, kun niissä on tarpeeksi virtaa, sitten ne pystyvät käynnistymään. Seuraava sivu. Hei nelivarvas, kirja jatkuu. Onko täällä lisää kirjaa jossakin? Kirje varmaan tässä pitäisi olla. Anteeksi. Minäkin yritän nykyään kirjoittaa jopa oikein. Vaikka se ei tuo aina onnistu. Jos et ole vielä tiennyt... Tiennyt vuonna Vatsarilla on... ...2006 syyskuussa paljon uutuuksia myyntiin. No pitää tsekata, mitä löytyy kaupasta. Tää tehdään maistitesteen. Jos et vielä tiennyt, niin vuonna 2000 syyskuussa kauppoihin tuli myyntiin Novelle 0,5 litran plus kromitsinuutuskin aineenvaihduntaa kurkkuminttu. Kromitsusinkki aineenvaihduntaa kurkkuminttu. Kurkkuminttu. Sana kurkku ja minttu. Minä vihaan minttua. Minä en ole ikinä tykännyt mintusta. Minun lapsuudessa oli kaikki purukumit mintun makuisia tai vastaavia. Jopa karkitkin tahtoivat olla suurin osa mintun makuisia. Minusta tuli vihaamaan minttua. Ja kurkku ei ole kuin vettä. Se on sama kuin juot vettä. Suosittelen sinulle. Menikö fani posoittaisenne nyt oikein vai väärin? Tarkistetaan. Kyllä se meni ihan oikein. Miettimäentie 78-6300 oulainen. Tämä on 3000. Se on 300. Muuten oikein. 300. Se on 3000 tuo viimeinen. 20. Ei 3. Mutta muuten oikein. Ne on postissa osannut selvästi käsitellä tämän. Fatser-lakuista uutuus, pakkauksia, muoveja uutuuksia, maut. Fatser Lemon 20 grammaa, laku. Fatser Raspberry 20 grammaa, laku. Fatser Salmiakki 20 grammaa, laku. Mä en tykkää salmiakista, mä oon epäsuomalainen. Minä en tykkää salmiakista. Minä olen enemmän hedelmäkarkkien sun muiden ystävä. Nallekarkit on varsinkin mun herkkua ja suklaarusinat. Niitä mä voin syö vaikka 20 kiloa ja mulle ei tule huono olo. Tai itse asiassa mulle tulee huono olo, mutta... Mä syön silti lisää! Fatser 20 Chocolaku. Mähän kuulostaa mielenkiintoista. Chocolaku, suklaalaku. Sekin 20 grammaa. Fatser Original 20 grammaa laku. Marabolta on tullut uutuus. Marabou 200 grammaa marjat, mysli, jogurtti, ruotsalainen suklaa. Itse asiassa mä olin aikanaan niin paljon sairaalassa ja kaikki toi Fatserissa. No, tykkämään jo Marabousta. Minä kyllästyin Fatserin sinisen makuun. Marabou!
Tämä ei ole Marabon sponsoroima, mutta jos Marabon kuulee, niin voitte myös alkaa sponssaamaan. Ei haittaa mitään. Ei kannata ostaa, tosi paha. Musta tää kuulostaa hyvältä malta. Tää joskus ostaa 2000 kaupoissa synnissä. Kysyt miten kissani kanssa videossasi. Se menee hyvin. Minun fanipostia. Fanipostia. Piirustuksen sisällä taas se kismeti, jonka postissa. En se on sun lempisuklaata. Lempisuklaata. Ennen. Se oli sinulle todellakin. Kismet on aina ollut mun lempisuklaa. Se on semmonen helppo ja hyvä paikka. Saat semmosena kilon kilon hirveen iso kismet. Kahvia mä enää. Talvella hyväksi. Näin yksi puoli. Lisää sivuja. Nelivarvas kirje. Kysyt minun ikään. YouTube-videolla tuntemattomille ihmisille. Kituille. Ei yksi. Miksi se ikä on noin iso ongelma? Sen ei pitäisi olla minkäänlainen ongelma. Oletko käyttänyt palveluita vai et? Chat-palvelu. Mulla on aina käyttänyt Mirk-nimistä tai jotain vastaan. Jättänyt. On kyllä palveluiden esiintyminen. Muista mistä sanoista. Relay chat. Inter-relay chatti muistaakseni. Joku täällä lyhenne. Olen aikana chattipalvelu. Sitten on niitä näitä roolissa enemmän TeamSpeak kuin muuta vastaavia kaverien kanssa sillä ääninkin. On postikin olemassa. Sivulta painaa niin tulee. Kokeva joskus tuo katto. Kulma on, jossa näin sitä. Sen jälkeen paina vihreää laatikkoa ja odotan niin chatti aukia. Chatti on mun värinen, siihen ei pääse olla. Chat-palvelu menee 16.00. Palvelu menee kiinni ilta. Olla postien paikka. Odotan chat auki palvelun. Mutta tätä on asiakas chatti. Ei sitten mennä keskustelemaan. Musta jotenkin tuntuu enemmän. Mitä mä oon käyttänyt? Kyllä enemmän asiakaspalvelua koitettu. Kirjoita, odota, niin kirjoitan asiakasteksti yhdessäpalvelijan. Joo, palvelu. Sitten kun asiakaspalvelu, niin sitten kirjoita asiasi ja painaa näppäintä sitten. Asiakaspalveli kirjoittaa, niin se tarkoittaa, että sinun pitää odottaa. Hän kirjoittaa sinulle asiakkaan vastauksen. Asian vastauksen. Palveluita. Meillä ei ole tarkoitettu. Olen käyttänyt vähän. Mä ymmärrän chat-palvelut. Mutta joo. En ole käyttänyt postin. Jatkuu. Nelivarvas. Älä osta kaupasta Fatserin alkuuro. Fatser alkuu. Mä tykkään omenapirkasta. Olet omenapirkan perustaa. Suosittelen Fatser alkuuro.
makuinen puuroa sinulle. Mä syön kuule ihan puuroni muuten itse. 4 viljan nalle. Nakkaa vedet kiehumaan. Kiehua. Nakkaa sinne. Puolaa. Sekoitan kattilan pois liedeltä. Ja anna se hautua. Sitten sulla on muuten puuro. Määrät varmaan kannattaisi kertoa reseptiä kertoa kattilallisen. Niin mun... Kaikki kustannukset saa näyttää YouTube. Tupettaja koira. Sulle... Minullakin YouTube-kanavia ja paljon. Miksi niitä pitää olla paljon? Kirjoittaa nelivarmaa vai ei. Ei ole pakko. Täällä ei asu muitakaan talossa. Osa auttaa myös. Mä tiedän, nelivarpaalle. Kysy. Okay. Jos jotain fanipostia hävisi, eikä tullut perille postissa, jos se ei pätäisi niin kuin tullut. PS niiteillä kiinni. Periaatteisesti jänä. Sori. Mun on vaikea lukea. Musta päivä on helskutin hyvä opettaja, kun mä opettelen lukemaan tätä ihmisten käsi. Tai sitten minun joku opettaja yläasteelta lukemaan mun postit. Sori. Tosi vaikea lukea. Mä teen parhaani. Mutta noin videoihin. Tykkään niitä. Mä kyllä tykkään mun tykkään niitä lukea sillä tavalla, että ne tulee tänne. Mä... Tästä lähti, jos mä näen... Tota no niin... Mä rupean piiip! Siinä vaiheessa. Kuinen kuori. Ison kuoren jäänyt. Mitä? Mä kissa kuva. Mä ainakin talteen. Aika mihin mä näitä rupean vieläkään paikkaa. Eli... Unboxas jakkaari. Täällä on ensimmäinen, joka ikinä paketin avaamme. Okei, avataanpas näin. Eipäs avata. Eikä mulla on mitään muuta. Olki. Laittaa se takas housuun. Tää joku myös on. Sori. Kuuli mouli lisää teitä. Mä en oo edellisiäkään ehtinyt juomaan. Tässä kaikki olevan label tiitä. Teetä, että minä teen yliannostuksen. Minä juon talvipakko. Tää aina ruoan kanssa. Lisää lämpöä elimissä. Eli täällä on lippi. Enemmän kahvia nyt. Lipton yellow tiitä. Mä laitan nyt talteen. Oliko YK. Viiku ei kahdeksalissa. Tuli pussia teetä. Minulle on sitten jo jaksa aikaa teetä kertaa. Mutta kiitos koirafani postista. Aivan mukava, mukavaa. Minä pistän nämä postit. Tuo on sitten kun talven kyllä vanhoja luittani niin kolo. Onko se lukea käsialaa? Mä oon lukemaan ja sanon ja pilkut olis kyllä rivitykset mukavampi lukea. Mutta kiitos postista. Kaikki vaikka olisi kuinka vaikeeta. Vielä on se tilanne, ansaitsee omaa. Tässä tää toivottaa kaikille.
syksyä ja tulevaa. Muistakaa painaa tykkää, jakaa ja kommenttia. Ollaan kavereita. Se on moikka moi, Honeybird. Jesotuskanava. Tilaa.